Kai Petteri Koivisto, joka on moottorimiehistä, Klemolan Petteri Toivottavalla, näyttää ottavan ykkösijan Reutti. Kakkosena 51. Ja sit hyppäämme kuplan pariin, kun täällä menee jo hermot täällä yhdellä röökaajalla, katsokaa. Niin. Taas pitää polttaa. Niin, nyt YouTube poistaa videopätkä, kun näkyy tupakki. No ei, kyllä se moni polttaa, paitsi minä. Joo, siinä olisi ilmastointiputkea tulossa. Eli vielä tarveisi muutama sentti saada lisää tavaraa tohon. Niin, niin. Saisi senkin tehtyä loppuun. Ja sen pitäisi sitten tuoda viileää ilmaa sille lauduttajalle, kunhan sekin saadaan joskus omaa paikallesi. Et oo asentanut. En oo kerennyt taas. Hyvä. Joo, ei kai si. Simmosta pientä projektia pukkaa. Eikä oo penkkikään vieläkin. Eikä vöitä. Eikä oo vyötkään. Eikä Hanssia. Hanssi on koto. On vai? Oho. Joo. Ne on hommattu. Niin ja renkaakin puuttuu. Ne on. Niin ja vanteet. Tässä puuttuu jo niin saakelista. Eli jos joku sponsori kattoisi tätä, niin tiedätte mitä mä tarviin. Kiitos. Ja kohta todetaan, että kisat on peruttu. Ei sentä. Tammisaare on vielä 4 viikkoa aikaa. Niin on. Kyllä me se saadaan sen verran valmiiksi, että päästään niin suoraan ajaamaan. Ainakin se 100 metriä. Mm. Tai sitten kärryille. No, jompikumpi. Mut juu, jatketaan jättimistä. Mut juu, jatketaan tätä kuplaa sit seuraavalla kerralla jotain. Jos jatketaan, jos saadaan ensin niitä tavaroitakin. Niin. Taas joutuu puolet vaihtaa, kun luvettiin AKK-sääntöön. Se on niin mukavaa. Mukavaa toi AKK-säännöt, että huomattiin tosiaan, että etu. Lasit on tommosta vanhan säännön mukaista pleksiä, niin polykarbonaatit siihen pitäisi hommata ja YMS 150 hommaa vielä. Ehkä tää valmistuukin sit vasta reiskarähinöihin syksyllä. Mut juu, ei kai siin. Öljylaudottajakin vähän katolle, niin paljon ollaan saatu tätä aikaiseksi. Jatketaan seuraavalla kerralla. Vai oliks vielä Mikka jotain sanomista? Kiire. Kiire on. Töitä niin. Joka asiassa. Näin on. Kiire haittaa harrastuksia. Näinpä. Joo. Työkiireet tällä hetkellä. Mut joo, ei kai siin. Jatketaan mahdollinen pian lisää tän kuplan parissa sitten. Se on morjens.